Pitihän se arvata. Juhlapöydän konvehteja. Tämmösen oot mennyt ostamaan. Se on Pertille joululahjaksi. Vaan takaisin se sinne, niin otetaan sitten joulupyhinä. Minähän on nimenomaan sanonut, että näitä nyt ei kannata ostaa, kun nämä on niin hirviän kalliita. Vaan takaisin ne sinne. Ne on Pertille joululahjaksi. Juo sitten kahvin kanssa sitten jouluna. Minä oon nyt kyllä sitä mieltä, että kerta sinä oot tämän ostanut, niin nyt me juhlaankin oikein suklaa kahvit. Sitä paitsi, meitähän on lääkäri oikein kieltänyt syömästä suklaata ja makiaa, ettei ala ne kolesterolit nousta. Ja sinullakinhan on ne verenpaineet. Ne on jatkuvasti koholla. Niin tuo suklaa, se ei kyllä hyvää semmoselle tee, mutta otetaanpa nyt oikein konvehti kahvit. Kyllä se sen verran hyvää tuo suklaata on. No niin, otetaanpa nyt oikein konvehtit. Mitä? Perttikö se on käynyt syömässä kaikki konvehit? No mitä? Ei oo Pertti! Minä söin! Mä ajattelin vaan sinun parastasi ja sinun kolesteroleasi. Hyli vinkki. Joulukahvi kannattaa juoda aina ilman herkkuja. Näin ajattelin myös lähimmäisesi parasta.